Ja yöksi kääntyy tämä kuuma päivä, mitä yö tuo tullessaan. Mielenkiintoista nähdä. Nyt ollaan, mitäs me ollaan? Oho, 150, mutta 241 on tunkattu. Yllättävän korkea oli toi syke, jossa pitää paikkansa. Mutta koko ajan on toisaalta tultu ylöspäin, että ehkä se voi pitää paikkansa. 13 kilsaa takana. Homma sujuu ihan kivasti. Ciao. Maria Magdalena. Täällä se jossain on. Ainakin nimen perusteella. Tossa on tommonen Ecco e la Chiesa. Ja semmoista. Ja homma ei kun etenee. Seuraavaksi olisi sellainen Cheneil. Ja sen jälkeen ollaankin menossa tuohon dropparipisteelle. Yö on taputeltu. Ja aamu on ollut viileä, joka kyllä käy mulle. Siltikin on hionnut niinku pistetty sika, vaikka ihmisillä on tommosia tosiaan pitkiä kamoja päällä. Mä oon mennyt koko yön teepaidassa. Ja no, katsotaan kuinka kuuma päivä tästä tulee. Toivottavasti nyt ei mikään ihan mahdoton. Mutta en mä kuitenkaan niitä helvetin ukkoskuuroja tarvitse. Ciao ciao ciao. Ciao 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 ciao. Ciao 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 ciao. Ciao ciao ciao. Ciao ciao ciao. Näin. Later. Oi, oi, oi. That one. Yay. Oh, yes. Yay. Yay. Tuota tekis mieli, mutta ei juuri nyt. Ciao, ciao, ciao. Me ollaan nyt niin paljon kuin... Missä me ollaan? Antel San Andreas. Niin se on se seuraava mesta. Sinne siis. Oo. Forza Rinaldo. Ai että. Aivan kivaa paikkaa tääkin. Ja mitäs? Nyt on rampattu 12 tuntia 14 minuuttia. Ja se tietysti on, voi ajatella, että semmonen vähän reilu 50 tullut. Ja noin tajuttoman paljon käyttää aikaa. Kielii vaan aivan tolkuttoman paskasta kunnosta. Mut hei, täällä ollaan. Ja saa sitten pikkusen pidempään nauttia tästä ihanuudesta. Ei muuta kuin ciao ciao ciao. Oi oi oi. Oi oi oi. Oi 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 oi. Kärpäsi on niin pörkkeleesti, mutta muutenhan täällä ruvetaan ole kohta pelipaikoilla. La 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 la. La la la. Ai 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 ai. Ai ai ai. No niin. Tämmöstä aivan kivaa tietä hölkkäilen. Ai ai. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Joo. Tässä on ollut semmonen todellakin hieno maisemareitti sen Samoissiin, eli Kamois. Kuka siellä on Kamois? En tiedä. Mitäs siellä möllöttää? Tultiin tähän Cheneilin huipulle ja siellä möllöttelee jotain isoa. Mitä se oikein tarkoittaakaan? Katsotaan, kun se kohta tosta tupsahtaa tuulettimeen, niin sitten voidaan ihailla, että onpa se iso. Onpa se. Mut mikä se on? Jaa,
Mut iso se on. Aika hienon näköistä systeemiä. Tässä on tämmönen isompi huippu. Aika hienolta systeemit. Jaha, dropparipaikka, serviinia ja niin paljon kun pihalla sataa niin kuin Esterin perseestä. Sinne mennään kohta sekaan. 76,3 kilometriä takana. Ai. Seuraava on pitkä nousu, kun vielä tietäis kuinka pitkä. No, mutta se selviää ihan varmasti. Moi! Ollaan 2,5 tonnissa. Täällä on vähän joka puolella tämmöstä siistiä, mutta vähän sataa. Mutta toi on... Onks toi muka Monte Blanco? Ja me mennään sitten. Katsotaan, kun päästään maaliin, että miten mentiin. Ciao! Kyllä tää on ihan priimaa. Nyt äsken oli ihan saakelin kylmä. Käytiin tuolla huipulla ja siellä sato. Ja se oli siis ihan sairaan kylmää. Mut nyt me ollaan vuoteltu sieltä semmonen, mitähän olisi tultu alas. Ei ehkä ihan 500 metriä, mutta ei paljon toisinkaan, mutta jumaleissons. Nyt rupee lämpenee ja maisemat on aivan briljanttia. Aivan kerta kaikkiaan. Yes! Vahvan näköistä menoa. Se on näin. Hienoa. Kuunnelkaapas, kun vuori murajaa. Vettä tulee jäätiköltä jonni verran. Nyt olisi niin kuin kaksi mestaa jäljellä ja semmonen 15 kilometriä, joten tää rupeaa pikkuhiljaa olemaan voiton puolella. Mutta aikamoinen reissu. Kyllä tää on, no joo, kyllä tää on haastava reitti. Ei ylivoimainen, mutta haastava, aivan varmasti. Näihin kuviin. Ihana.